Johanna. Moi Ella. Se olisi uusi päivä, uudet kujet Kojamolla. Näin on. Let's go! Moi. Moikka. Te olette ne uudet kojamalaiset. Joo. Mä oon Oliver ja tässä Kasper. Moi. Hei, mulla on hyvä idea. Tuosta kiertää tätä kaveria tässä meidän toimistolla. Toihan on hyvä idea. Pitäisikö mennä ekana vaikka tuonne meidän asiakaspalvelukeskukseen? Joo, mennään. Let's go! Moi Henna. No moikka. Mitäs puuhaat? No mä vastailen meidän asiakkaiden kysymyksiin tuon meidän maailmapalvelun kautta. Okei. Okay. Okei, okay, hieno homma. Jatka vaan ihan rauhassa, me tultiin vaan tsekkaamaan, että miltä täällä näyttää. Meidän Aspossa työskentelee parisenkymmentä asiakaspalvelun ammattilaista, jotka auttaa meidän asukkaita erilaisissa asumisen tilanteissa. Eli chatti ja some laulaa. Mut hei, pitäisikö meidän käydä tsekkaamaan ne meidän liikuntatilat samalla, kun ollaan tässä alakerrassa? Joo, käydään vaan. Yes, mennään. Moikka! Moi moi! Moi moi! Katos, meidän myyntineuvottelijat Toni ja Jaan onkin täällä treenaamassa. Kato, joo joo, salileka salin vika. No niinpä tietysti. Moi. Ah, moi. Ciao. Täällä onkin meidän talouden jengi näköjään pitämässä käytävää palaveria. Mikäs teillä on agendalla? No, raha ja numerot totta kai. Nämä käytäväpalaverit on tosi yleisiä, mutta meillä löytyy kaikilla myös omat työhuoneet ja lisäksi paljon erilaisia neukkareita. Mut mitäs, olisiko teillä nälkä? Pitäisikö lähteä syömään? Joo. Joo. Mennään. Mennään.